Yksinäisyydessä Jumala puhui, minä kuulin, se tapahtui. Kun mä muutin Suomesta Espanjaan, mulla ei ollut Espanjassa mitään eikä ketään. Mä en tuntenut sieltä ketään, mä en omistanut sieltä mitään, mä en puhunut Espanjan kieltä ja mä olin siellä aivan yksin. On ihmeellistä miten Jumala johdatti mut Espanjaan käyttämällä ei uskovaa tyttöä nimeltä Ansi. Ennen kuin muutin Espanjaan, asuin Suomessa. Siellä mulla oli kavereita ja sukulaisia. Osasin puhua Suomea ja tiesin, miten Suomessa homma toimii. Suomi oli mulle tuttu paikka, mutta Espanja oli mulle tuntematon, vaikka olin siellä useamman kerran käynyt vanhempieni kanssa lomailemassa. Espanjassa mun täytyy rakentaa elämäni uudelleen, mutta Suomessa olisin voinut jatkaa vain sillä samalla tavalla, joka toi aina vaan enemmän kipua ja surua. Mulla oli aina sellainen tunne, että musta olisi paljon enempään, mutta en saanut Suomessa sitä ulos itsestäni. Kaikki vanha vain muistutti vanhasta ja esti uudenlaista vapautumista. Koen, että jos Jumala ei olisi vienyt mua pois Suomesta yksinäisyyteen, olisin edelleen se sama ihminen, joksi kasvoin, en se, joksi Jumala minut loi. Se on ihme, että Jumala johdatti mut tapaamaan Espanjassa tytön, jonka nimi tarkoitti enkeliä, ja kuinka tämän enkelin kautta Jumala johdatti minut Espanjaan asumaan asunnossa, jonka Jumala oli ohjannut epäuskovan isäni ostamaan noin kymmenen vuotta aiemmin torre jonka Jumala oli kasvatuspaikakseni valinnut. Tässä asunnossa Torreviian kaupungissa sain tulla tuntemaan, että Jumalani elää pääsiäisenä 2020, eikä elämäni sen jälkeen ollut enää sitä elämää, mitä se oli ollut ennen sitä. Nyt minulla oli usko ja tieto siitä, että minulla on tarkoitus. Tämän jälkeen Jumala alkoi itse kouluttaa minua yksinäisyydessä. Minä opin tuntemaan Jumalaa ja hänestä tuli paras ystäväni. Muita en tuntenut torreviijasta, mutta sen tiesin nyt, että Jumala oli kanssani ja että hän puhuu. Yksinäisyydessä Espanjassa opin kuulemaan Jumalaa, kun taas tutussa Suomessa olin elänyt siinä uskossa, että Jumalaa ei ole. Tässä uskossa elin, koska niin minulla oli opetettu. Minulla oli pienenä opetettu, että Jumalaan uskovat vain ne, jotka juovat paljon alkoholia ja käyttävät huumeita minä olin uskonut niiden ihmisten kertomuksia Jumalasta, jotka eivät ikinä olleet muuta tehneet kuin eläneet kirottuina synnin orjuudessa. En osannut epäillä sitä, mihin niin monet uskoivat sokeasti. Siihen oli niin helppo vain uskoa ja hyväksyä se, ilman että teki itse tutkimusta siitä, mistä kaikki tämä näkyvä on syntynyt. Kun elin siinä uskossa, että Jumalaa ei ole, olin onneton, ahdistunut ja kärsin usein masennuksesta. Ja kun katson ihmisiä, jotka eivät häntä edelleenkään tunne, näen onnettomia ihmisiä, jotka kärsivät vailla ymmärrystä siitä, mikä kärsimyksen aiheuttaa. Mutta kun katson ihmisiä, jotka oikeasti tuntevat Jumalan, näen ihmisiä, joilla on rauha. Kun olin Afrikassa, näin paljon ihmisiä köyhyydessä, mutta he olivat silti onnellisempia kuin ihmiset Suomessa. Mutta miksi? Johtuiko se siitä, että he ovat köyhiä vai siitä, että siellä ihmiset rakastavat Jumalaa ja kiittävät häntä siitäkin vähästä, mitä heillä on? Olen useasti sanonut, että jos totuutta etsisitte, Jeesuksen löytäisitte. Mutta onko enää niitä, joita totuus kiinnostaa? Muistan nähneeni videon, jossa nyrkeilijä Mike Tyson kertoi uskovansa, että yksi tapa Jumalalle rangaista ihmistä on antaa hänelle kaikki rikkaus ja kuuluisuus, mitä hän haluaa, niin että hän ei ikinä Jumalaa etsisisi eikä häntä löytäisi. Minun itse oli opittava se, kuinka arvotonta kaikki maatuva ja katoava on, ja kuinka suuri valhe on uskoa, että se toisi onnellisuutta ja tasapainoa elämään. Vasta kun olin oppinut, että omat toimintamallini toivat vain lisää kipua, sain löytää sen hyvän tien. Se sanoo, rakastakaa lähimmäisiänne kuin itseänne, rakastakaa vihamiestänne, rukoilkaa pahantekijän puolesta, mutta ellette rakasta Jumalaanne, ette saa tähän tarvittavaa voimaa. Siksi ensimmäinen ja tärkein käsky on rakastaa Jumalaa koko sielulla, sydämellä ja voimalla. Kun tämä käsky pidetään, tulee muiden käskyjen pitämisestä mahdollista.